Huomennahan vietetään minun takkujen vuosipäivä. Itse asiassa huhtikuussa näillä tulee 3 vuotta täyteen näillä minun ihanilla pötköillä. Ja oikeastaan siinä kunniaksi minä ajattelen, että olisi kiva tehdä jotakin uudistusta näille hiuksille, kun minä en ole siis suoraan sanottuna puoleen vuoteen värjännyt näitä takkujen päitä, niin ne alkaa olla aika suhteellisen haalistuneet. Ja itse asiassa sama tilanne on myöskin näissä muissakin takuissa, että jos näitä katsoo kyllä valoa vasten, niin ei ne kyllä enää mustat ole, että ne on ennemminkin jotkut semmoiset aivan tumman ruskean väriset. Niin niistä saattaisi ehkä hyvällä lykyllä lähteä myös väri vaalentumaan sellaisella kunnollisella tököötillä. Tässä vaiheessa kaikki kampaajat voi laittaa jo silmät kiinni, koska tämä ei todellakaan ole mikään sellainen näin teet oikea-oppisesti rastojen vaalennuksen. Ja me itsekin teen tätä ensimmäistä kertaa, niin minun suoraan sanottuna pelottaa, että meneekö tämä aivan perseelleen. Mutta tässä sitä näkee, että mitä sitten tapahtuu. Ihan ekana me ajattelin aloittaa näiden takkujen käsittelyn sillä, että me ostin tämmöstä markettiin värinpoistoainetta, jolla me ajattelin yrittää saada sitä pahinta väripigmenttiä ensinnä täältä juuresta pois ja sitten myöskin täältä latvasta. Jännittää, että minkälaista näistä tulee, mutta toivotaan, että tämä värjäysprosessi onnistuu hyvin. Uuden kokeileminen on aina jännittävää. Mikäli sä oot ollut minun kanavalla mukana jo tosi pitkään, niin sä tiedät varmaankin sen, että minun takuthan on ollut siis paljon pinkimmät silloin kun näitä värjättiin ihan ekoja kertoja ja silloin kun näitä tehtiin ekoja kertoja. Minulla oli pinkkiä varmaan valehtelematta jostain tosta asti. Joten tää musta on selkeästikin vallannut tätä pinta-alaa pikkuhiljaa ja se vähän niinku valuu alaspäin ja alaspäin ja alaspäin. Ja todennäköisesti sitten loppujen lopuksi minun takut olisi kokonaan mustat, jos mie en tiedä näille yhtään mitään. Semmonen hair goals minulla olisi tässä, että sais näistä sellaiset about niinku luumu tai munakoisuväriset tästä juuresta. Eli ne ei tarvitse tosissaankaan olla ihan mitkään sellaiset shokkivioletit, vaan minulle riittää semmonen lämmin tumma violetti. Ja sitten me ajattelin, että jos sais pikkasen enemmän vaan tuota pinkkiä, eli että se alkaisi just jostain tosta puolesta välistä. Värinpoistolla mulla olisi tarkoitus siis tosissaankin saada se pelkkä pigmentti pois ja sen jälkeen päästään sitten kunnolla vaalentelemaan, mutta me uskon, että tästä tulee useamman päivän prosessi. Round 1. Fight! Pete auttaa minua värjäämään tänään hiuksia, koska tonne taakse on aina ihan hirveän hankala itse levittää. Minä äsken sekoittelin vaalenusaineen valmiiksi, tai siis värinpoiston, ei vaalenusaineen. Ja eiköhän me ruveta värjäämään. Mulla on kyllä ihan äärimmäisen glamour-olo tällä hetkellä, kun täällä roikkuu tämmönen muovipussinyytti täällä mun niskassa. Kashi Alma. Round 2. Fight! Tänään on päivä numero 2 tässä mun hiusten värjäysprosessissa, mutta ennen kuin mä päästän värjäämään näitä takkuja, niin meidän pitää käydä hamstraamassa pikkusen lisää hiusväriä. Mitä sä teet? Kuiskuttelen täällä. Round 3. Fight! Tokassa vaalennuksessa me käytetään tämmöistä Splatin vaalennusainetta, missä on erikseen niin kuin vaalennusjauhe ja hapete. Kun taas sitten tuossa ekassa vaalennuksessa meillä oli käytössä tää Elean vaalennusaine, mikä oli tämmöistä voidemaista vaalennusainetta, eli pikkasen erilaista. Kunnon smurfitahna. Tälleen se näytät ihan kalulta. Tää oikeesti ehkä niinku tuntuu, että
Miten tekeekö hiusväri tälleen? Samalla lailla. No. Kun tää on tää koostumus tämmöstä, niin tää tavallaan vähän niinku imasseksi tää. Voi olla. Round 4. Fight! Miksi sulla on tänä päivänä tuo myssy päässä? Siis nämä minun hiukset on oikeesti niinku katastrofiluokka Ö tällä hetkellä. Että ne on ihan hirveän näköiset juuresta ja sitä on vielä laikukkaat sen kaupan päälle. Niin... Sitä olisi aika hyvä. Ihan siis näyttää niinku, tää olisi niinku sama väri niinku tuo kaappi. Tosi luvassa. Joo, tässä. Ai ihan näyttää siltä. Vaikka Olen kaappi. Ihan tästä. Joo. Ihan. Ostettiin vähän vaaleannusainetta ja hiusvärejä. Tänään pitäisi ehkä saada vaalennettua vielä ihan aavistuksen verran tuosta käreistä ja sitten myöskin näitä takkuja, niin sitten me pääsen testailemaan näitä violetteja hiusvärejä. Taittuu se salvetta haluaa. Käypä se toi. Tää näyttää niinku mulla on semmonen foliokyrpä tosta. Just me sanoin sulle, että tein sulle tuollaisen salven. Ois se voinut sit saatella eri tavallakin, mutta me haluttiin. Noniin, tää vaatii nyt modauksia. Tehdään tuota. No niin, ja sitten vielä loppujen lopuksi tikari. Ta-da! Final round. Let's see what you're made of. Me päästään vihdoinkin värjäilyhommia ja mä ajattelin tässä sotkea 3 eri tämmöisestä suoraväristä sopivan värin tuohon mun etutukkaan. Näistä kumpikaan ei mun mielestä ole semmonen täydellinen violetti, vaan ne on pikkasen niinku siellä niin sanotusti kylmällä puolella, eli semmosia sinertäviä. Ja kun mä haluaisin tästä minun tukasta ehkä enemmän semmoisen lämpimämmän violetin, niin mä ajattelin pikkasen lantrata sitä tällä punaisella rubiinin sävyllä. Musta tää on aika kiva. Tää on tämmönen vähän niinku lämmin violetti. Ei oo kuitenkaan ihan punainen, mutta ei oo sitten myöskään semmonen ihan semmonen sininen. Tällä hetkellä mä oon suunnitellut siis, että mä laittaisin tätä tämmöstä ns-ametistin väristä kestoväriä, joka pitäisi peittää myöskin ruskeet näitten ruskeiden takkujen päälle. Ja sitten toi äsken sekoiteltu niin sanottu luumuväri, niin se tuli sitten tähän etutukkaosaan. Ja sitten mulla tulisi tänne ihan aivan latvaan vanha tuttu pinkkisävy, eli 3 erilaista väriä. Mä varasin myös ihan silleen just in case tällaisen niinku mystisen violettisävyn, eli tää on pikkasen tummempi violetti, jos näyttää siis siltä, että tää jää tää tukka täältä päältä sellaiseksi ihan liian vaaleaksi. Sen takia, kun tässä on kuitenkin tosi paljon sävyeroja tähän ruskeeseen nähen, mutta senpä näkee vasta sitten, kun rupeaa värjäilemään.
Finish him! Just last week you called me. The way you're talking is driving me insane. Hello, hello. Even if we're hanging by a thread, what you said is spinning in my head, I just wanna pull you closer in this bed, Take me back into your arms, and I'll never let you down. Let you, even if we're hanging by a thread, what you said is spinning in my head, I just wanna pull you closer in this bed, Take me back into your arms, and I'll never let you down. Let you, even if we're hanging by a thread, what you said is spinning in my head, wanna pull you closer in this. Let you, even if we're hanging by a thread, what you said is spinning in my head, wanna pull you closer in this. Let you, even if we're hanging by a thread, what you said is spinning in my head, I just, even if we're hanging by a thread, what you said is spinning in my head, I just. Mä oon itse aika tyytyväinen tähän lopputulokseen. Ehkä pikkasen aion seuraavalla värjäyskerralla yrittää taittaa tota viininpunaisuutta pois sellaiseksi aavistuksen verran kylmemmäksi. Mutta sanotaan, että kokonaisuutena tää näyttää mielestäni tosi kivalta siihen nähdä, että näistä takkujen päistä tuli niinku taas ihanan pinkit. Voiko tätä pinkimmäksi enää pinkki oikeasti mennä? Tuossa värjäämisessä kaikki ei ehkä mennyt ihan niinku suunnitelmien mukaan, voisi näinkin sanoa, koska noi takkujen vaalennukset on niinku paljon aikaa vievempiä kuin mitä mä olisin koskaan osannut ajatellakaan. Siinä ajassa, missä me sain etutukan vaalenemaan melkein sellaiseksi, ei nyt ihan platinablondiksi, mutta kuitenkin tosi vaaleaksi. Takut pysy edelleenkin tosi tummana. Takkujen vaalentamiseen saa varata siis vähintäänkin tuplasti vaalennuskertoja kuin mitä tällaiseen normaaliin hiukseen joutuu varaamaan, koska takut on tosissakin sellaista tosi tiivistä hiusta ja se ei ihan vaalenekaan samalla nopeudella kuin tommonen suora hius. Minusta on kuitenkin kiva saada omiin hiuksiinkin vähän vaihtelua, että ne ei ole aina sellaiset aivan sysimustat ja saa vähän kasvoillekin sitten enemmän väriä, kun on otsahiuksissakin sävyjä. Käy ihmeessä kertomassa kommentteihin, mitä sä tykkäsit näistä hiuksista. Me nähdään tuttuun tapaan seuraavalla videolla, joten se on... Heippa!